Helsingissä pelataan tällä hetkellä maailman parasta salibändiä. Miesten salibändin MM-kisat ovat vihdoin käynnissä yli 3 vuoden valmisteluiden jälkeen. Paikan päälle odotetaan yli 100 000 katsojaa ja kisat huipentuvat finaaliotteluun Helsingin Hartwall-areenalle lauantaina 11. joulukuuta. Suomi tavoittelee kisoissa 3. perättäistä maailmanmestaruutta ja luvassa on varmasti viihdettä ja vauhtia. Tässä on nyt 3 vuotta venailtu ja reenattu jätkien kanssa, että päästäs kotiyleisöön eteen pelaamaan maailmanmestaruudesta. Tätä on luvassa. Meikä tarjoilee ja Salin laittaa palloa reppuun. Tuu katsoa meitä kotikisoihin. Koitetaan mestaruus yössä.